Exitus, cucamina olen. Hyvä, humenta. Minä olen Uija. Minun sukunimi on Cha. Ja etunimi on Ui. Minä olen Nelja, kumenta kaksi, vuotta vanha. Minä olen vietnamilainen. Minun kotimat on Ho Chi Minh. Minun äidin kieli on Vietnam. Minä puhun vietnamia, englantia ja vanha suomea. Minä opiskelen tietotekniikkaa ja minun ammatti on ohjelmistokehittäjä. Minun puhettani nainen. Hän on 42 vuotias. Minun poika nimi on Min. Ja 14 vuotias. Minun tytön nimi on Min ja kymmenen vuotta vanha. Minä rakastan niitä. Kiitos paljon.